Moro, mitä menee? Nyt tulee taas suomenkielinen video, but I'm gonna add the English subtitles, so don't skip if you don't understand Finnish. Mut joo, tosiaan mä oon tässä Katalonian aukiolla ja tässä videossa me mennään tonne. Eli koottilaiseen kaupunginosaan. Se on historiallinen kaupunginosa, missä on paljon keskiaikaisia jäänteitä ja muut tällaista. Kävellään siitä läpi ja mä vähän esittelen, mitä sieltä löytyy. Siellä on niin paljon historiaa, että mä aion kyllä missaan aika paljonkin juttuja, mutta mä näytän jotain, mitä ei ihan kaikki tiedä ja tällaista. Mennään sinne, niin tosiaan mä aloitan tätä filmin tästä Portal del Angelilta, mikä on tällainen leveä kävelykatu, minkä varrella on kaikki kauppoja ja muita, mutta tosiaan tää kohta, missä mä nyt oon tässä alussa, Barcelona on ympäröinyt muurit keskiajalla, niin tässä oli yksi sellainen ovi tai portti, mistä pääsi Barcelonaan sisään. Se oli auki aina ilta 7 saakka ja sitten se meni yöksikin. Mut joo, tää on tosi turistinen alue, täällä ihan sairastenkin nyttäkin. Toivottavasti tässä kuuluu, kun täällä on aikamoinen melu myös ja mulla ei oo mikkiä. Ainakin edellisessä videossa oli ihan hyvät soundit, että toivottavasti tässäkin. Mut tosiaan tätä Portal de Angeli pitkin kulkee päivittäin noin 100 000 ihmistä. Eli täällä riittää jengi. Ja täytyy katsoa vähän, ettei kamat lähde taskuista myös menee. Eikä kamerat kädessä, täytyy puristaa hemmetin tiukkaa tätä GoPro-kahvaa. Mut joo, täällä on kyllä hitosporukka. Nyt on itse asiassa lauantai, kello on jotain 12. Mut tässä Portal de Angel taas tapahtuu aina jotain, tulee jotain katusoit tai no aina veivomassa jatsia tossa samassa kulmassa. Sitten täällä on kaiken näköistä muut happeningin, varmaan enemmän iltasella ja paljon taasia kauppoja, tunnettuja merkkejä ja muita. Tää on periaatteessa kans tällainen shoppailukatu, vois sanoa. Mä en muista sanoa, että mä jo että ihan hemmetin turistinen. Tai siis tää on varmaan, tai siis onkin turistisin kaupunginosa koko Barcelonassa. Eli tossa tosiaan mun oikealla puolella on Rambla, kun menee tossa pari korttelia tonne päin. Ja sit tuolla vasemmalla puolella on Via Laietana, eli tää ja tähän väliin. Tää on periaatteessa yksi seuraavaksi, että jos ylitti Ramplan, kun me oltiin siinä aikaisemmassa videossa Ravalilla, jos et oo kattonut, niin tsekkaa. Niin tää kun menee Rampla yli, niin sit tää on tää Barrio Gótico. Joo, täällä on mä nyt tässä kävelykadulla, mä kohta poikkean tonne vähän sivummalla. Täällä on näitä kujia. Itse asiassa jos mennään vaikka tänne näin, mä tiedä onko täällä mitään mun. Tää on näitä kujia, näissä on yleensä jotain kauppoja, postelleja ja noita matkamuistomyymälöjä, mut tehdään nyt tästä tällainen koukkaus nopea. Täällä on tämmösiä pieniä kaikki ravintoloja. Varmaan ihan huippuravintoloikin osa. Mä yleensä dikkaan itse kävellä näitä katuja, jos mä menen täältä, koska ne on paljon hiljaisempia. Noin kaikki pääkadut on ihan täynnä lössiä. Ja täälläkin on itse asiassa tuossa joku Ray-Ban liike tai jotain vastaavaa. Näistä löytyy. Mä en tiedä, tai voi olla, että mä en oo koskaan edes mennyt tätä katua, koska se ei näytä yhtään tutulta. Mut me tullaan. Tossa joo, tossa tuleekin. Me tullaan just. Tässä menee tällaisia pieniä kujia ja sit tommosia vähän isompia pääkatuja, mitkä on enemmän tommosia aika turistisia ja missä on paljon kauppoja ja ravintola. Esimerkiksi tässä nyt tullaan tuohon Comtal-kadulla, mikä on yksi semmonen sivukatu. Mä menen tästä ja käyn nyt vasemmaan. Mä menen takaisin siihen, missä me tultiin. Ja
menen yhden toisen kulman. Joo, täällä on kyllä ihan älyttömästi porukkaa tänään. On tää kyllä yleensäkin, mutta niin nyt varsinkin lauantai kello 12 näköjään täyttää on. Mutta toisaalta ehkä ihan hyvä, että mä tulin tähän aikaan kuvaamaan. Tää on näköjään sauna, mut se ei oo välttämättä meikään juttu. Mut tiedätte, että sauna löytyy. Sitten täällä on tosiaan kans näitä kodittomia, että asuu näissä pahvilaatikoissa ja niin kuin mä aina sanon, niin kyllä kaikilla pitäisi kämppä löytyy pään päällä yöksi, ettei tarvii asua missään pahvilaatikoitten päällä. Kaikilla päättäjillä tiedokset. Tehkää hommat siihen malliin, että tommoista ei tarvi näkyä täällä eikä missään muuallakaan. Mä tosiaan yritin ton Portal de Angelin, missä periaatteessa aloitettiin uudestaan ja tulin tähän toisella puolella vähän enemmän Ramplan puolelle. Ja mä käppäilen tässä. Mä en tosiaan tehnyt kauhean suunnitelmaa, että miten mä menen tätä reittiä täällä, vaan mä improvisoin. Nyt mennään tänne näin ja edetään varmaan seuraavaksi katedraalia kohti. Barcelonan katedraali. Tosiaan tässä on paljon nähtävyyksiä, paljon noita kuuluisia nähtävyyksiä on itse asiassa tässä Pornin alueella, just nimenomaan noita keskiaikaisia. Ja sitten täällä on hitos turisteja ja sitten täällä tarvitsee olla varovainen taskuvarkaiden suhteen, mutta ainakaan päivällä tai muuta sillä, että kyllä täällä muutama kerran nähnyt jotain, mutta päivältä on aika tällainen, että jos taskuvarkait pitää varoa, mutta muuta aika rauhallinen, mutta hemmetin täyttää näiden ihmisten kanssa, että tää on kaikki tukkosia alue mun mielestä, mitä oikeastaan löytyy. Et just toi kuuluisa, tossa on muuten meikä lemppari urheilukauppa Decathlon. Sieltä löytyy suht edullisesti kaikkea tarvittavaa, plus et ihan hyvä laatu myös, mutta niitä mitä mä olin. Niin joo, siis Passeig de Gracia tulee sieltä periaatteessa. Tää kaikista kuuluisin kauppakatu. Se tulee niinku alaspäin, sit on toi Katalonia aukio. Ja se tulee niinku suoraan Katalonia aukion vieressä periaatteessa. Siinä nyt loppuu se kävelykatu vähän enemmän, et sit joutuu kävelemään sitä El Corte Inglesille jalkakäytävää. Tai siis mitä mä seitän ihan Passeig de Graciakaan, mikä kävelykatu on. Mut anyway, se ei periaatteessa tuu ihan suoraan, vaan se niinku stoppaa vähän siellä ennen El Corte Inglesiä. Ja sitten El Corte Inglesin jälkeen sä tuut periaatteessa tuohon Portal de Angelille. Eli se on sellainen, mikä niinku sinne paluu kaikki jengi sieltä. Toi on aika makea kauppa. Se näyttää vähän enemmän. Se on niinku japsi katutyyliin. Miltä Japanissa Koreassa mä oon käynyt. Koreassa ja Japanissa miltä niinku kadut näyttää monesti. Toi on suunniteltu ei sisustus samalla tavalla, se on kaikkein jännä. Siellä on myös mun tarra seinällä, että jos joku käy ja bongaa, niin ottakaa kuva ja katsotaan, ehkä mä annan jonkun palkinnon. Tää on tää Plaza San Josep Oriol. Ja tässä on tää katedraali. Muistaakseni sen nimi on Pi. Juu, Santa Maria del Pi. Yksi näistä. Onks tässä? Oisko tässä kotikolla nyt sit 2 katedraalia tää ja sit toi isommin mennään myöhemmin. Tuolla on jotkut taidemyyjäiset, sit tuolla on yksi juttu minkä mä haluan näyttää.
Tää eteneminen oikeesti alkoisi jossain festareilla. Se ihan täynnä lössiä. Mut tuolla toi on kirjoitettu tuonne 30-luvun lopussa, kun Barcelona pommitettiin. Mä en nyt muista ihan tarkkaan sitä, miten se homma meni, mutta toi on suomeksi jotain, että tuntemattomien sotilaiden aukio tai jotain vastaavaa. Anyway, Barcelona pommitettiin silloin 38-luvun loppuun ja sit sinne lähti paljon jengiä puolustamaan sellaisia vapaaehtoisia sotilaita, ketä sit kuoli myös aika paljon sillä reissulla. Ja sit joku 30-luvun sen jälkeen kirjoitti käsin että se on vähän niinku epävirallinen muistoaukio niillä, ketkä kuoli siellä puolustustaisteluissa. Mä en nyt ihan tarkkaan muista tätä koko story, mutta anyway, jotain tonne päin. Täytyy tsekatkaa vaikka Googlesta. Se oli ilmeisesti toikin kyltti, että se oli jossain vaiheessa ollut pitkään piilossa joidenkin puupalikoiden alle ja sitten ne oli ruvennut niitä purkaa ja löytynyt, että hei, täällä on tällainen teksti ja sitten se on alkuperäinen teksti. En tiedä, onko sitä edes korjailtu mitenkään, että se on tuossa seinässä ollut sieltä kohta 100 vuotta. Tuolla on ollut toi loppuun myynti viimeiset 10 vuotta. Sieltä saa aina 39 € veit kympillä. Joku pakko ottaa näitä sivukorkkuja, kun tuossa on porukkaa maleksimassa edessä. Täällä tarvii melkein näyttää vilkkuu, niin kun ajaisi autoa vaihtaa kaistaa sit kun sä käännyt. Et jos sä meinaat kääntyä niin kuin mä äsken vähän tuossa myöhässä, niin meinaa olla hankalaa. Tää on kans mihin tultiin nyt, niin yksi pääkatu Ferran, missä on aika paljon ravintoloja oikeastaan, jotain näitä perusjuttuja, mutta me vähän leveämpi tai jo kävelykatto, mutta kaikki tässä kävelee. Ja ramplaa tuolla, että tästä pääsi tätä katu pitkin pääsillä suht kätevästi ramplaa. Tuolta ravintolasta tuli sellainen joulunen kaneliriisipuurohaju. Mä en tiedä mitä siellä tehtiin. Mutta anyway, nyt me tullaan tähän aukioon. Plaza Sant Jaume. Toi tuossa on Barcelonan kaupungintalo. Ja sit toi on oisko se nyt suomeksi parlamentti. Joka tapauksessa tää on tällainen poliittinen sentteri. Tässä aika usein näkyy jotain mielenosoituksia mutsetti. Mä en tiedä, tuolla nytkin harjataan jotain ruusuun lähti. Mä en tiedä mikä juttu siellä on ollut, mutta toi nyt ei näytä miltään kovin skandaaliommaiselta mielenosoitukselta. Tässä on tämmöiset massiiviset talot kummatkin. Mä en oo tosiaan perehtynyt noitten historiaa, että onko niissä mitään mielenkiintoista tapahtunut. Mut siinä nyt kumminkin on. Sitten nyt me aletaan tulla tuohon katedraali lähellä. Tässä on tää kuja. Tää on varmaan yksi varmaan Barcelonan kaikista eniten kuvattuin nähtävyys. Tai no ei varmaan, en mä tiedä, ei voi olla kuvantumpi kuin Sagrada Familia. Mutta anyway, tää kuja tässä taas näkee, että täällä on tää lössi. Ihan täynnä. Jengi on kuvaamassa siltaa, Pont del Bisbe. Eli en mä tiedä, onko se joku piispasilta suomeksi tai jotain vastaavaa. Mut se on nätti. Siellä on noita suojeluspyhimyksiä. Ja tässä ei nyt ollutkaan niitä mitään karkoileja. Koitan etsiä niitäkin. Mä muistin, että sillassa olisi jotain pelottavia karkoileja, mutta siinä nyt oli vain jotain Jeesuksen ja Marian kuvia. Mut joo, niiden karkoileiden idea on tosiaan, että niillä on ollut tarkoitus karkottaa pahoja henkiä.
näistä kirkoista. Tää riittää tosiaan kattuusoittajaa ja muut. Mä kierrän täältä näin. Käydään siellä katedraalien edessä nyt ihan aikaa. Tässä meidän on vaikea pitää ajatus kasassa, kun on niin paljon jengiä ympärillä ja tapahtuu. Täällä on tosiaan täällä on kaikkea kattuusoittajia, kerjäläisiä ja kumppaneja. Kaikki koittaa tehdä rahaa. Tuolla on tosiaan se katedraali sisäänkäynti. Mä haluan mennä täältä näin. Tulee vähän nättimpi, sitten täällä on yksi juttu, katsotaan jos mä löydän. Tosiaan, jos me oltais tultu suoraan sitä leveät kävelykatuun, niin se olisi tullut about tonne, missä lukee Kikko. Ja et siitä olisi tullut tää katedraali, mut mä nyt otin vähän tommosen maisemareite. Mut nyt me ollaan tässä näin. Tää on sit sellainen niinku hustlerimesta tää, et täällä on niinku mä nyt koitan etsiä, kun tää on sellainen, mä luulen, että tässä niinku varmaan taskuvarkaita aika paljon. Mut sit täällä on sellaisia, niinku, en mä tiedä onko ne pantomiimi vai miksi niitä saadaan sellaisia meemiukkoja, millä on naamat värjätty valkoiseksi, niin pantomiimi. Ja sit ne tulee sun kanssa, niinku, no tossa itse asiassa sellainen. Mut ne tulee yleensä niinku tunkee sun kanssa valokuvaa ja sit ne tyhjentää samaa sun taskut, eli niinku ne on sellainen skämmi. Eli ei kannata tosiaan ruveta ottaa niiden kanssa valokuvaa tai saattaa tulla kalliiksi. Ei mitään, mut tässä on nyt tää katedraali. Se on yksi tunnetuimpia nähtävyyksiä. En tiedä lähtikö silti jotain. En itse menis noitten kautta valokuvaan. Mut joo, hei mennään tonne. Mä en oo ittekään varmaan. Oon mä joskus tuolta voinut. Mä yleensä en kyllä tässä niinku kauheasti. Tää on niin paljon jengiä aina, ettei tässä niinku nappaa kauheasti kävellä. Et mieluummin kiertää just noita jotain pikkukujia tai menee ihan jostain muualta. Mä en tiedä mitä toi äijä oikein rummuttaa tuolla. Et näytti, että se on jotain kyniä, että miksi se on tollanen ääni, mutta se oli toi kiinalaisen kärry. Tää oli muistaakseni tää ovi sellainen, että oli rakennettu sitä varten, että kuninkaat pääsee sisään katedraalin rauhassa, eli tää on niinku ainoastaan kuninkaan varten tehty tää sisäänkäynti. Tää on tosiaan se katedraali tässä mun oikealla puolella. Täällä on tosiaan näitä kattutaiteilijoita riittää. Kaikki koittaa tehdä rahaa joko laillisesti tai vähän laittomasti. Tää on sellainen huslausalue. Koitetaan tyhjentää turistien lompakot tavalla tai toisella. Venas nyt. Okei, no nyt mä oon tässä katedraalin takaa hetkinen. Joo.
Se on kyllä sillä siistiä ajatella, että nämä on ollut niinku jostain keskiajalta, tai niinku en mä tiedä milloin ne on rakennettu, mutta niinku kumminkin ihan hemmetin vanhoja, että täällä on näitä kivet vaan kestää. Ja siinä lukee, että surullinen taidemuseos. Juu, sellaista se voi olla välillä, kun menee jo siellä ihan paska näyttely. Mut joo, nyt ei ole taidemuseos, vaikka periaatteessa ollaan. Mut anyway, tätä mä tulin näyttää. Että täällä on ollut Parsonassa ollut pyöveli. Ja sit siinä on ollut sellainen juttu, että kukaan ei oikein halunnut olla se kaveri. Eikä oikein halunnut niinku asua sen kanssa samoissa piireissä. Mut sit se on kumminkin periaatteessa, sitä ei ole voinut asuttaa ulkopuolella Barcelonaa. Mut sit kukaan ei oikeastaan halunnut sitä sisäpuolella, kun tosiaan tässä on ollut muurit ja tälleen. Niin sit ne on ratkaissut se, että se voi asua täällä. Niinku mä en tiedä mikä tää palatsi on. Mutta anyway, tää rakennus. Että hän on sit niinku asutettu tänne näin. Et siitä on käyty oikein kunnon keskustelu niinku ihan kaupungin talo, mikä säätytalo onkaan. Et siellä on niinku poliitikot käynyt mitä hemmettiä tuolla pyövelillä tähän, kun kukaan ei oikein halua sitä minnekään. No sit ne on niinku asuttanut se tänne näin muurien sisäpuolella kumminkin, että tosta on niinku menty pyövelikämppään sisään. Pieni varoituksen sana. Mä oon aika varma, että se oli tää ovi, mutta en ihan 100 varma. Mutta niin mä oon kuvan nähnyt, enkä mä oon äsken mitään muutakaan vastaavaa löytänyt. Ja sit saattiin vielä, että se oli lasiovi nykyään, mikä tossa on niin takan, ton metallitakan on lasit. Mut tuolla on nyt muutamia tommosia jotain lohikäärme, mä en tiedä mitä noi on. Pelottavimpia karkoilee. Ja sit tuolla varsinkin. Mä en tiedä näkyykö tästä. Joo, tuolla. Tuolla on pelottavampi karkoilee pelottelemassa pahat henget pois. Nää on kans tosi makeita tetskuja. Tuolla on kans. Et kyllä niinku keskiajalla jaksettu ahertaa noitten kivien parissa. Et duunattu täki ihan täynnä kaikkea tällaista pientä Jeesuksen kuvaa ja muuta. Tuolta me käveltiin äsken kierrettiin ja nyt me niinku periaatteessa tultiin ympäri tää katedraali. Mut mennään toiseen. Vaan nyt niinku tässä just tän katedraalin ympärillä on monta tosi kiehtovaa paikkaa. Mennään nyt niistä varmaan seuraavaan. Katsotaas nyt, että mikä oli missäkin. Täällä on tosiaan sellainen mesta, mikä on hiton nähti, mut sitä ei niinku moni sille varmaan edes tiedä. Et mäkin kävelin sinne ihan sattumalta sisään yksi kerta. Et se on niinku täällä, tossa on toi katedraali takaa. Ja sit tässä. Onks toi nyt Rooman Augustin temppeli tai jotain muut puhutaan, mutta anyway. Tuo tämmösen mesta, tossa lukeekin Columnes Romanes eli roomalaiset pylväät. Niin kuin näkyy, niin täällä ei mitenkään hirveästi ollut nyttenkään turisteja, vaikka noin nätti paikka, tosi rauhallinen, siistin värinen tommonen vihreä heijastus siellä. Ja siis noi on tosiaan, noi on ollut ilmeisesti, mä tiedä, onko noi ainoat roomalaiset pylvät, mitä täällä niinku Barcelonassa on enää jäljellä. Ja ne on ollut silloin, kun täällä on ollut enemmän, niin ne on ollut kaikista korkeimmat, mitä täällä on ollut. Eli se on jollain tavalla tärkeä paikka, mulla ei ole mitään hirveän suurta käsitys sen historiasta, mutta siinä on niinku kämppiä ja ikkunoita periaatteessa, ne ikkunat mitä siinä näkyy. Mä en ole viittinyt siellä puhua, kun se oli porukka pyörimässä. Ne viittinyt häiritä liikaa, on kämppiä tosiaan. Et jotkut asuukin siihen, että ihan makeet varmaan avata joku keittiöikkuna ja siinä on hemmätti roomalaiset pylväät heti. Kansi käydä tsekkaamassa, toi on tosi siisti tunne. Tulee tosta tommoset jöötit pylväät tommosessa aika pienessä niinku tilas, mikä on vielä makea värinä. Mut joo,
jatketaan seuraava mesta, mikä on tässä ihan vieressä. Mut joo, hauska fakta, että Barcelonan korkein siis nyt mitä mä taas selitän. Siis maailman korkein rakennus oli joskus Barcelonassa, vaikka ei oikeesti ollut. Mut Barcelona väitti, että toi olisi niinku maailman korkein rakennus kaikille, ketkä täällä kävi ja kaikille ulkopuolisille. Ja ne väitti niin kiven kovaa, että niinku Barcelonasta itsekin usko, että toi oli maailman korkein rakennus, vaikka se ei ole koskaan sitä ollut. Mut siellä on hauska fakta. Mä en muista, tässä oli joku muukin juttu tässä näin alueella, tai tässä niinku täällä aukiolla, mutta hitto mä en muista. Tuli nyt tää Via Laietano, mikä on yksi tällainen pääkatu tässä keskustassa. Tää on rakennettu muistaakseni 1908 ajettu rakentaa, että on lopullisesti valmistunut 58, ei jossain 50 vuotta mennyt, eikö mitä? Niin 50 vuotta. Joo, mutta täällä on mielenkiintoinen historia sillä, että no siis tää on rakennettu sen takia, että on saatu toi Eixample yhdistetty vanha sataman kanssa. Ja kun tätä on ajettu rakentaa, niin tästä on purettu 270 taloa ja noin 10 000 asukasta on häädetty sitä myötä kadulla. Ja tosiaan ilman minkäänlaista suunnitelmaa, että mihin niitä asutettaisiin. Eli ne on vaan niinku yhtäkkiä piskattu kadulle ja jätetty sinne. Sitten siitä on tietty noussut hirveitä protesteja muita kaupunkilaisten keskuudessa, kun ne protestit ei ole auttanut mitään, vaan heidät on jätetty niinku oman onnes nojaa. En tiedä mitä heillä olisi mahtanut tapahtua loppujen lopuksi. Tää on tällä ihan nätti katu, tässä on hienoja rakennuksia, niissä on jotain toimistoja ja muita alakerrassa, jotain ravintoloita ja tolleen. Muutama hotelli tässä kadulla, hienoja rakennuksia. Kyllä tää on ihan kiva katu sillä ja se ei ole mikään ihan hirveä, on se aika tukkonen kanssa tietty, kun tää on tässä näin turistialueella ja muut, mutta se ei ole ihan niin kuin täynnä, että sitä on ihan kiva käppäillä ja katsoa noita rakennuksia. Nyt tällä hetkellä se on tosi pahasti remontista, että ei ole nyt niin smoothia. Mutta joo, se tosiaan alkaa tuolta Eixample suunnalta ja päättyy tuohon vanhaan satamaan, mihin mä aion myös sitä videoa lopettaa, mutta ihan vielä ei olla siinä pisteessä. Mä mietin, että mitäs reittiä sitä jatkaisi. Kävin ottamassa pienen välipalan tossa, kun rupesi nälkä huikimaan. Tuli ehkä oltu vähän liian optimistinen kelin suhteen. Se kyllä näytti, että olisi 20. Mä löin shortsit jalkaan. Tää kyllä niin lämmin, että tuosta aurinko alkaisi vielä paistaa. Se nyt aika pilväs. Ei tässä nyt silleen kylmä tuu, mutta ei nyt mikään niin lämminkään. Tässä on joku galleria tai itse asiassa aika siisti. Aika makeita teoksia. Pitäisikö käydä ihan tsekkas sisään. Täällä ei ole itse asiassa ihan hirveästi tullutkaan pyörittyä. Mä oon nyt menossa tonne, koitan löytää Avignon kadu. Itse asiassa Picasso, tulee vähän läppää Picassos, mutta Picasso on asunut täällä, mä en nyt, mulla ei oo hajukaan, tai vois ehkä googlaa, jos löytyisi, että missä Picasso on itse asunut täällä, mutta täällä on ihan kiinnostavia juttuja Picassoon liittyen. Mä oikein tiedä kumman suunnan ottais. Mennään nyt tänne ja katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä kotiko etelän päässä, vaikka ei tää nyt niin kauka niistä katedraalista ja muusta, mutta täällä on heti vähän enemmän tilaa. Tuossa olikin itse asiassa hyvä muistutus, että teki juoda vettä. Taas tällainen random kuja nyt kun ollaan
Katsotaan, jos täältä tulee jotain jännää vastaan. Täällä on tosiaan niin paljon näitä kujia, että mä en oo itse täällä Ravalle mä oon pyörinyt niin läpi kotoisin, mutta kotiko on vähän sellainen, että täällä ei oo ihan sillä tavalla tullut pyörittyä, että täällä on paljon mestoja, mitkä on ihan uusia meikällä. Ja mä tulin tosiaan ihan eri kulmasta, mitä mä oon ikinä tullut. Nyt mä tiedän, missä mä oon. Näihin eksyy helpolla näihin kaduilla. Mulla nyt on aika hyvä suunnistusvaisto, että mä oon koskaan missä oikein eksyn. Noista on tosi vaikea pitää kirjaa, vaikka tietää mihin on menossa, mutta ei niinku kyllä sillä, että ei tiedä mikä kuja on mikä. Täällä tosiaan painetaan remonttia tässä näin niinku vielä ajetaan ympäristössä. Ja nää on nyt mun mielestä, mä kyllä tiedän, ne näyttää vähän modernimmalta, mutta anyway mä luulen, että ne on nää, koska mä en ainakaan missään muualla nähnyt. Mut joka tapauksessa ne löysi jotain niinku keskiaikaisia talon perusseja. Siinä on pakko olla nää, vaikka noi kellarit nyt näyttää aika hyvältä. Tuossa hajus vähän aikaa sit, kun sit oli uutinen, että ne löysi nää tässä samalla, kun ne kaivoi näitä kattuja auki. Mä en tiedä, että oliko toi tommonen mielenilmaus, kun tosiaan Katalonia haluaisi olla itsenäinen ja sitten Espanja ei oikeastaan anna ja sitten täällä on ne käy vähän sellaista kamppailua. Mä en itse ota mitään kantaa, en oo seurannut niin tarkkaan, mutta joka tapauksessa tää on sellainen supermerkado, mikä ei oikeesti voi näyttää. Se on oikeesti baari, mutta se on niinku tehty tommonen supermerkado frontti sehän. Et siinä mennään helpolla. Ei taju, tossa on yksi ja mun mielestä Ravalilla on nyt toinen. Toi on ollut vähän pitempää. Mun mielestä se Ravali on varmaan niinku avattu ihan tässä vähän aikaa sitten. Mut mä oon tosiaan menossa Avignon kadulla, mikä on Picassolla. Ollut yksi Picasso lempikatu ihan. Mut täällä alkaa tosiaan kans olla tätä lössiä. Tultikin tää Avignon kadulla. Tää on ihan mielenkiintoinen juttu. Täällä on just tosiaan nää niinku turistikadut, että ne menee. Tässä on muutama tämmöinen, mitkä on niinku paljon porukkaa. Sitten on noita kujia tuolla syvemmällä, missä ei sillä niinku ole ketään, missä saa kävellä rauhassa. Mut joo, nyt me aletaan lähestyä sitä spottia, mitä mä olin tässä etsimässäkin. Elikkä tätä näin rakennusta. Tässä ei lue missään mitään. Tuossa on Avignon numero 44. Ja miten se liittyy Picassoon on, että tässä sijaitsi bordelli, missä Picasso tykkäsi käydä, koska hän asui tässä jossain lähellä. Ja hän tykkäsi siitä niin paljon, että maalasta on noin Avignonin naiset, mikä on MoMAs nykyään, ja se niinku käytännössä mullisti koko 1900-luvun taiteen. Se oli taisi olla ensimmäinen kubismiin liittyvä teos. Ja jengi luulee yleensä, että se kertoo Ranskaa Avignonista, mutta se ei kerro, vaan se kertoo tästä näin bordellista ja sen naisista Avignon kadulla täällä Barcelonassa. Et siellä oli ihan kiinnostava. Se on tommoinen kiinnostava, en mä tiedä, onko se joku salainen fakta vai mikä, kun tuossa niinku ei tosiaan lue missä ei lue mitään tässä näin faktas niinku täällä seinissä tai mitään muutakaan. Mut se kumminkin pitää paikkaansa. Sen taulun nimikin oli aiemmin alkuperäinen nimi The Bridal of Avignon. Avignonin bordelli tai jotain muuta. Mut sinne varmaan halusi tehdä siitä vähän perheystävällisemmän ja esittää, että se olisi niinku Ranskasta. Joo, nyt tänne kujaa. Tää on makea kuja niin kuin noin yleensäkin ja sit täällä on tosi kiinnostava juttu, minkä mä kerron kohta. Liittyy kans tuohon bordelliin. Nimittäin nää liittyy tuohon bordelliin. Tää on itse asiassa
mä luulisin, että on niinku just se 4-4 talon takapiha periaatteessa. Eli noit sanotaan karassaksi, ne on tommosia seinää kaiverrettui naamankuvia, minkä tehtävä on, koska jengi ei osaa lukea silloin niin kuin milloin keskiajalla, niin ne on niin kuin merkannut, että tässä on bordelli jossain, no yleensä just niin kuin joku parveke alapuolella tai jotain muut, niin kuin esimerkiksi tässä tuossa parveke ylhäällä, parveke tai ikkuna alapuolella, ne merkkaa, että tässä on bordelli. Ei tietenkään enää ole, mutta sille on ollut sille joskus keskiajan, jos mä muistan oikein, niin kuin 1900-luvun alkuun saakka ollut aika lailla sellaista. Ja kyllähän täällä nykyäänkin niin kuin siinä Raval-videossa, jos et ole nähnyt, käykää tsekkaa, niin tuolla Ravalilla on niin kuin prostituutio käynnissä kyllä aika kovalla kädellä nykyäänkin. Noit on muuallakin tommosia karassaksia, mutta tossa nyt on yksi, ja kun se on tää Picasson bordelin takaa ja oltiin tässä huudella, niin semmonen mikä on hyvä näyttää. Mut tässä on tosiaan muutenkin, tää on tosi makea katu, tässä on hienon kuva jos haluaa. Tuolla on joku patsas tuolla noin kupolin päällä ja tolleen. Mut joo, nyt taitaa pikkuhiljaa ole sillä niinku, mä koitan muistaa, ai niin joo, mä googlaan, että jos löytäis sen Picasso-kämpää vielä, mä itsekään tiedä missä olisi ihan kiva käydä katsomassa. Joo, no en löytää googlaamaan mitään muut, jotain hostelleja, missä oli jotain Picasso Room ja muut sellaista, mutta anyway, Picasso asunut jossain täällä. Mä en tiedä, Picasso museo on tuolla Bornissa, että onko sillä jotain tekemistä, että no kun sekin joku voi sanoa, mulla vaan sanottiin, että se on niinku tässä ihan kulman takaa, tää on silleen sen verran lähellä Bornia, että periaatteessa se voi olla kulman takaa sielläkin. Mutta mä en tiedä, onko se ollut oikeassa kulman takaa jossain tässä, mutta anyway jossain täällä lähistöllä Kotikossa tai Bornissa tai jotain. Mutta sen verran lähellä, että se on paljon tykännyt käydä tässä bordellissa. Täällä on näköjään hieno tollanen. Se on itse asiassa toi sähkökaappi, mikä on frame pistetty noin kehykset ympärillä. Tehty tuolla aika Miro-tyyppinen maalaus. Tosi nätti. Mut joo. Mennään tässä. Mä koitan miettiä, oliko mun vielä jotain muuta, mikä niinku täällä Kotikossa oli kiinnostavaa. Täällä on siis niin paljon historiaa ja niin paljon tapahtumaa, että mä niinku mitenkään pysty kaikkea tykittää tähän videoon. Ja koko ajan oppii lisää kaikkea makeita, mutta tässä nyt on niinku tommosia, mitä mulla tuli äkkiä mieleen. Mä en kauheasti tehnyt mitään tollaista käsikirjoitusta, en mä oikeastaan miettinyt yhtään. Mä päätin, että mä aloitan Katalonin auki ja lopetan tonne rantaan tai rannan puolelle, sataman puolelle, et kävelään niinku sieltä läpi. Ja toivottavasti jengi dikkaisi katsoa tätäkin video. Raval-video sai nimittäin aika hyvin katselijoita ja oli kiva tehdä. Tää nyt ei oo sillä mikä super jännittävä, vaikka kyllä niinku tää ei oo mikään vaarallinen meistä sinänsä tää näin Kotiko. Mut joo, Rampla on tosiaan tuolla. Pakko näyttää vielä yksi mun tommonen, mä en tiedä, ei sitä nyt ehkä periaatteessa ravintola, sieltä saa tulla kalaa mä dikkaan sieltä yleensä. Nyt mä just kerkesin syömään, niin ei nyt tarvi sitä syödä kyllä, mut mä nyt näytän kumminkin, siellä onkin näköjään paljon porukkaa. Maksaa yleensä, ainakin ennen se maksaa jotain 3 € paikkaa, sellainen niinku se 100 pescaditos eli kaloina. Mun käsitteeksi ei sardiineja. Muistuttaa aika paljon muikkuja, mitä Suomessa on jostain torilta saasi paistettuja muikkuja. Sitten ne antaa se sun paperipussissa, missä voit syödä kun sä kävelet. Tai voi tuolla raflassakin syödä, mutta se on sen verran pieni, että yleensä tulee otettua mukaan. Mut se on tossa noin nyt niinku ihan, kun mä käännän tän kameran. La Plata. Ihan täynnä lössiä. Kertoo siitä, että se on hyvä mesta, kun on noin paljon porukkaa. Mut joo, nyt mä oon tosiaan kävellyt tän koko Kotikon läpi, tehnyt vähän siksakkiakin, näyttänyt teille kaikkea ja nyt mä tuun tähän rantaan.
Nice McLaren. Tossa on itse asiassa Mestala missä niinku saa vuokrattua superautoja. Sielläkin meni Ferrari. Pojat ottaa kärryt vuokraa superautovuokraamassa ja lähtenyt ajaa ralliin. Siellä on tosiaan lähellä, niin sen takia noin näkee. Mä uskon, että toi on kenenkään oma. Hitto kun se McLaren kerkesi lähtee näistä liikennevaloista, sit toi Ferrarikin on tossa takaa. Mut anyway. Käydään kattoo vielä noin, mä en oo itse asiassa tsekkannutkaan. Tuolla on tosiaan toi Ramplan pääty, missä mä aloitin Raval-video silloin. Ja siellä toi Columbuksen patsas. Ja muu. Mä en tiedä mikä tää on, mutta on nätti portti. Vartijakopit ja muut setti. Tästä tuntuu, että sai turvallinen fiilis ja aika kuninkaallinen fiilis lopettaa tää video. Eli kiitti kattomisesta, toivottavasti dikkasitte tästäkin. Saattoi olla vähän silleen sekava, olisi ehkä voinut tehdä jonkinnäköisen tarkemman käsikirjoituksen, mutta en nyt tehnyt. Mutta joka tapauksessa käveltiin historiallisen keskusta eli Bornin läpi. Ja mä näytin joitain mestoja, mistä mä itse digaan ja tälleen. Pistä taas kohta uutta video tuli seuraavaksi varmaan Bornista, en oo ihan varma vielä. Mut kiitti kattomisesta, näkyy seuraavassa videossa. Peace.